No niin. Ensimmäinen päivä perjantai videokuvaamista. Pojat on saatana 32 minuuttia myöhässä. Meikäläinen sai justi avaimet. Kävin vähän katselemassa valoja ja oi vittu, näyttää kyllä niin hyvältä. Tonne on kiva alkaa kantamaan kaikkea paskaa. Olihan se kurva. Oli Matti Nykänen. Ai ai. Jari Puikko. Oi. Kappileita, me lähdetään pois. No niin. Näytäs meille, että mitä siellä on. Siellä on paska. Siellä on vain kilo paskaa. Paska. Sitten part 2. Unboxing. Advent of Fire from Brazil. Ostaa. Se näyttää hyvältä. Ei tää lock ketään. Oh, mikä vitun töyhtä hyppä siellä vilahti? Mikä jumalauta? Mitä nyt käy ton näytelmän kanssa? Vittu mä... Kontentti. Vittu paskaks meni. Kato nyt sitä. Pitäis ostaa sit kerralla niin kunnon rumbut. Ei toimi. Ei niin. Se on rikki. Voi soittaa rumpu. Täällä on diktatuuri täällä bändissä. Mitä iso? Ai vittu. Tässä on oikeesti ollut koko ajan rekordi täällä koppaa pöydällä. Joo. Laatu kontentti. Tästä tällainen review. Levi esittelee sen kuvaustaiteen, se on hyvä. Vittu, mulla on... Mikä se on se? Kerro sit lisää näistä sun rakoista. Mulla on pää niinku perseen reikä on niinku ummessa. Okei, joo, tää riitti tältä päivältä. Otetaan huomenna sitten ehkä uudestaan, että pidetään yhteydet sit koo. Mut ei vielä. Tää on niinku hyvää kontenttia vielä. Tullaan katsomaan. Meillä on tämmönen puhekoppi. Tai puhujan palli. Pallit. No niin. Puhujan pallit. Kyllä. Miika antaa meille puheen. Tremendous. tai sitten saatana. Mikä on tämä? Mikä on tämä? Jumalautta! Tää on epävireessä. Mä luulen, että tää on epävireessä.
katsotaan, mitä on pääskästi. Heitäkö snaren lattialle? Heitäkö snaren lattialle? Niin. Patta takaisin. Niin kuin ei olisi mitään tapahtunut. Patta tämän takaisin. Niin kuin ei mitään olisi. Vau! Haluatko leivitä nähdä katoamista? Onko valmis? Nyt se tarkentaa. No niin, hyvä. Iisak, mitä vittua? Iisak! Jumalauta, tää on nyt. Walk with me! No, vittu, kerro sun työpäivästä. No, se oli ihan jees. Tein niin vitu mun sänkyä ja sit vittu pomo tuli se vittu kopi. Se otti ja mälläs tuo. No niin. Local boxing trainer. Ai saatana. Tai sattuu Iisakkiin. See these guns, motherfucker! Mä menen aina työhaastatteluun näin. Mulla on työ... Kumpparit. Niin, mulla on tiedäksä, mulla on työvaatteet alla, että ei tarvii kun niinku... Otetaan tästä nyt tästä otoksesta, niin otapa sellainen työ, johtaja. Okei. Okay. Joo, ei tolla töihin pääse kyllä. Mitä? Mitä? These guns! Ei saa. Miika ei saa. Oh shit! No, toi vitu hiljainen vitu. Se on nyt sillä lailla, että tästä ei puhuttu yhtään vittu mitään. Tästä napas tämän sound barrieri tästä sun kamerasta. Laitas vähän buzzeria. Oi saatana. Pitäis takaisin China. China. Bring me the China. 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 Mitä vittu sä teet sillä verhoilla? No, mä suunnittelen, että miten nää saa piiloon nää kaikki jutut tässä paskassa. It's China. Yritäks niinku piilottaa ruumista siellä vai? Onks se? Fucking lemma. Joo, me ollaan täällä kuvaamassa behind the scenes videota tänne. Siinä on Lauri. Mä oon Miika. Mitä helvettiä me Lauri tehdään täällä? Ei.
Mikä video se oli takaisin? Mä vetän sen maton alta. Tukuva polve. That's disgusting, motherfucker! Hyi vittu, tuo on oksettavaa. Yeah. Disgusting! Mä saan jokkalle tik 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 tik. On se kyllä niin, että ei vittu. Oho. Mä en näe mitään. Mä laitan tosta. Oi, suotun. Pitää ottaa video. Niin pitää. Hello. Noni. Näytän nyt kuinka jyrvalainen syödään. You disgust me. Joku lihava siellä vetää koko. Ai että. Pääsee pitkään.